No niin, Hissuli, hyvää pelikansaa ja tervetuloa seuraavalle, kun Jertsu pelaa Far Cry Primal. Ja nyt olisi 12 episodin vuoro ja jatketaan tasatarkkaan siitä, mihin viime episodissa jäätiin. Ja taas sama meininki kuin viime episodissa, eli pelailin vähän myöhässä aikaan, joten ääni saattaa olla vähän hiljaisemmalla ja... Oi, mitä siellä tapahtuu? Ja sieltä tulee susi hetikin. Noin, kaasti. Se oli siinä. Headshot. Noin, kaasti. Aha, sieltä tulee toinenkin. Noin, silmä osuu. Eye shot. No niin, otetaanhan tästä tää leppä matkaan ja lähdetään liukenemaan kohti tota soturia, mikä meidän piti etsiä. Saadaanko me näihin tehty lähikaatoja ja muuta? Ei nähtävästi. Päivä valkenee jo. Se on aika mahtava juttu. Pystytäänköhän me tätä teimaamaan? Ei, ei vissi, ei vissi. Nyt tapahtui jänniä. Okei. Se oli nähtävästi sitten kuolema. Kuolema, mikä korjas meidät. Joo, eli ei saatu nähtävästi sitä teimattua. Se olikin vähän kovemman luokan beari sitten. Liuskekivet taas matkaa. Hei, tuolla on joku tapahtuma menossa. Käy vähän katsoa, mikä siellä on. Aso on noin ylhäällä hittolainen. Ei hei, me ehitä sinne mitenkään. Vai ehitäkö? Tosta kierretään nopeasti sinne. Täällä taas karhu jossain. Tuolako se on? Juosta ohi vaan, ihan kylmäpiileesti. Noinikkaasti. Hyvinhän myö ehittiin tänne paikan päälle avustamaan. Aha, näitä on näköjään vähän enemmän nyt tällä kertaa täällä. Noinikkaasti. Ja kaatoja tulee. Noin. No niin. Saatiin uusi asukki taas. Suwantar Samhi Suhakwan. Prashtar. Prashtar. Noinikkaasti. Katsotaan mitä näitä kaippareilta löytyy kyydistä. Väkiluku 39, yksi puuttuu, hittolainen, yksi puuttuu. Sit puuttuu enää ne pohjoisen kivet ja muut nahkat sieltä, niin saadaan päivitettyä niitä kavereitten kämppejä. No niin, mitäs meiltä on hävinnyt täältä se soturi Karoshin markki? Niin, nyt ollaan niinku high groundseilla taas jälleen. No niin, soturi Karos taitaa olla kylmällä seudulla. Ainakin vähän vaikuttaa siltä. Vai niin, me ollaan käyty täällä aikaisemminkin. Täällä on nähtävästi beari, mikä tulee tänne päin. No niin, antaa sen jahata noita tuolla.
Tuolla on vihollisia. Mitäs meillä täällä on? Hei, täältä tulee nyt vihollisklaanilaisia. Aha, ne ampui ihan kylmän viidestä. Eikö nää on meipuolilaisia, nää oli vihollisia. Näinpäinkö se meni? Joo, näin se taisi mennä. Kyllä vain. Oltiin väärässä. No niin, nyt voidaan vissiin vähäks aikaa nousta pystyykin ja keräädä nämä tavarat täältä mukaan taas. Otetaanhan täältä nämä vihreät lehdetkin. Saadaan tehty vaikka vihreitä teitä. Hei, mikäs täällä on meinikeleishon? Auta Wenchoja, pedon tappo. No, totta kai me autetaan. Tässä matkan varrella kun ollaan, niin... Menee metsästysalueelle. Joka näyttäisi olevan tuossa suunnassa. Olet hyvä soturi. Tapa kaikki vuoristosudet. Vuorisudet siis, ei vuoristosudet. Katsotaanhan, minkälaista vuorisuutta täällä niinku on sitten. Okei. Noinikkaasti. Aha! Mites tää meijät löys? No ton takia tietysti. No niin, otetaanhan sit meidän keihäsen siitä ja... Missäs se vuorisusi oli nyt, niin päästään ylkemään sen. Noi, tää on vissi kuin harvinainen musta. Kyllä. Sepä se oli. Meppä eestä, niin saadaan yljettyä tää. Ei sitten. Sieltä tulee jo seuraava. Noinikkaasti. Missä se loput on? Pari puuttuu vielä. Pari puuttuu. Tuonne menee verijäljet tuonne ylös. Nyljetään tää. Sieltä ne tulee molemmat. Noinikkaasti. Onnistui. Noinikkaasti. Sehän meni hienosti. Katsotaan mikä kivi täällä on. Liuskekivi. Taitopiste saatiin taas siitä hyvästä. Jaahas, vieläkö tulee yksi vuorisusi lisää? Noi. Nää ei kovin vaikeita oo kyllä nää vuorisuteet. Se on tullut huomattua jo moneen otteeseen. Ahaa, täällä olisi tällaisiakin kaiffareita. Onks niitä enemmän kuin yksi? Kaato, kaato, kaato. Karhu juoksee meidän perässä. Ota se lihapala nyt. Ota se lihapala. Ota se lihapala, et tapa meitä uudestaan. Jeesus. Jeesus. Kuole! Jeesus! Ei mennyt lähelle edes. No huhhuh.
nyljetään karhu. No ketä sieltä nyt tulee? Ootko tosissas edes? Noi. Kuka siellä heittelee keihää? Että tää kaippari. Noi. Vielä. Mitä? Täältähän tulee kokonainen armeija näitä. Noinikkaasti. No niin, saataiskohan me nyt tsiikattua nää tilanteet täällä. No niin, nyt on ainakin nylkemistä täällä. On lihoja ja on vaikka mitä. Säkki täynnä näitä esineitä. Kappalaveitsi valmista. Miksi me ollaan huomattu aikaisemmin, että meillä on täällä tää? Katsotaan, miten se kappalaveitsi toimii. Kunhan tulee joku semmonen, kenen me päästään koittamaan sitä, niin tuolla on just sopiva kohde sitä varten. Miten se toimii se kappalaveitsi, hei? Ei ainakaan tollei. Hei, meidän pitäis pystyä tästä niinku heittämään se. Aha. Vai niin, eli samalla tavalla kuin heitettäis noita... Kyllä. Otetaanhan nämä siniset lehet täältä matkaa ja lähdetään suunnistaa kohti soturia. Punainen lehti vielä tästä matkaan. Mitäs nää oli? Ei mitään fiksua meille. No niin, sit mennään. Paljon meillä on matkaa vielä sinne. 640 metriä. Tän ei varmaan metriä, kun jotain muuta tässä aikakaudessa ei varmaan tietty, mikä metri on. Aha. Siellä olisi niinku taas muutama tällainen hassu vihollissoturi. No niin. Nyt pystytään merkkailemaan. Meikäläinen oli unohtanut jo kokonaan tämän koko homman. Tää on erittäin kätevä taito. Tuttu jo Far Cry 4:stakin. Okei, täällä on niinku joku näitten ihan vissiin oma tämmönen beissi. Noi, hoillaanhan nää nyt tästä. Tälleen näinikkäästi. Tuo menee tuolla vielä seis. Sillä ei ole mitään tietoa, että me ollaan täällä vielä. No niin, se menee jo sen verran pitkällä, että siitä ei tarvii enää huolehtia ees. Jees, sitten olisi vielä tää viimeinen kaifari tästä. Näinikkäästi. Tuolla on joku varastosäkki roikkumassa. Noin! Eläimen ihraa saatiin sieltä. Hei, taas joku tehtävä. We have a mission. Noin, mikäs tällä kertaa on? Ui! Nyt toi iso pudotus liutaa nätisti. Wensa tapahtuma. Tapa hyökkääjien johtaja.
Jaahas, kukas näistä on se liideri sitten loppupelissä? Tuo. Nyt tehdään semmonen homma, että otetaan täältä tota ruskea karhu. Laitetaan sen noitte kimppuun. Oho, se meni ohi. Noin. Noin. Noniin. Saati nää hoidettua tälle hyvin yksinkertaisesti. Noin. No tässä olisi ollut kyllä sille ruokaa tuolle karhulle ihan reippaasti. Suoritettu. Nyt tulee jakke jostain. Ei ole kyllä meidän jakke. Siellä se meni. No niin, lähdetään karhun voimin etenemään kohti tuota soturia. Mikäs tuolla on? Luolatehtävä. Vaikeustaso keskivaikea. Tollasia ei ole vissiin tehtykään. Hei, mennään ensin tonne soturin luokse, niin katellaan sit sitä hommaa uusiksi. Ollaankohan me käyty tuolla? Ollaan vissiin. Mitäkään nää on? Näitä varmasti pitäisi voida kerätä ainakin jossain vaiheessa, koska nuo näyttää siltä. Ne vähän poikkeaa näistä muista kasveista hieman. No niin, täällä on nyt jotkut Beast Feastit. Okei, ei herätellä tota karhua tosta nytte. Tuolla on joku kämppi. Ja se on harmaa karhu vielä kaiken lisäksi. Ei hyvänen aika. Meillä ei ole mitään jakoja tolle karhulle meinaan. Ootellaan vaan ihan kiltisti, että se lopettaa tosiaan metsästämistouhu, että päästään etenemään tästä. Tai sitten me tehdään ihan rohkeasti tällei. Noi, ei se nyt sen vaikeampi ollutkaan sitten. Hiedosti tehty. Luola, ei tää oli luolakarhu eikä harmaa karhu. Oltaisiko me saatu muuten luolakarhu teimattua? Ei kesytettävissä. No ei tietenkään oltaisi. Eikö se tullut kylläiseksi siitä? Noi. Silitetään vähän se. Noidikkaasti, hyvä, hieno. Cool boy, tai girl. Noin, täällä on näköjään tällainen kaiffari. Taitaa olla karhun tekosia tää homma. Niin, katsotaanhan se kämppi tästä. Ei se olikin tossa noin. No niin, mitäs meillä palkkiokätköstä löytyy? Katsotaan taas, jos meillä täynnä on kaikki. Kultaista lehteä otetaan mukaan sinne. Hei!
eteläistä kivipölyä, vuohen nahka täynnä, luolakarhun nahka, sitä ei ollut, fisuja pari, noin. Sytytetään leirinuotio. Leirinuotio. Ollaan ihan kunnon retkeilijöitä. Pitäis muuten varmaan levätäkin jossain vaiheessa. Siitäkin saattaa saada jotain bonuksia. Ei olla muuten kertaakaan kokeiltu vielä. Tää on kyllä jättimäinen tää luolakarhu. Verrattuna tähän meidän pikku beari. Tää on niinku tuplasti isompi tää. Otettiin nuoli talteen siitä. Peurakin yljetään vielä tästä näin, niin sit lähdetään jatkaa matkaa. Noin, lumisiin maisemiin. Tiemme käy. Liuutaan. Mennään vähän tänne päin. No niin, otetaan pöllö käyttöön ja katsotaan, mikä täällä on main inglation. Aha, mikäs täällä on? Jahas, tää on tämmönen piisonjotus. Tuolla karhulla ei kyllä varmaan jakoja tolle, vai onko? Saattaa itseasiassa ollakin, jos hyvin käy. Tää juoksee vaan karkuun tää. Ei uskalla ottaa shottia, ettei osu tohon meidän karhuun. Oliko se siinä? Se oli muuten siinä. Jakki! Se oli jakki, hei hyvät ihmiset. Katsotaan, onko tuolla pohjoista kiveä. On. Nyt ollaan hyvillä seuduilla. Hyvillä seuduilla ollaan. Katsotaanpa. Pohjoinen mustakivi ja pohjoista savea tarvitaan. Setripuuta. Linko! Me ei olla linkoa vielä hei kokeiltukaan. Nice! Miksei me olla kokeiltu tota vielä hei? Me piti kokeilla sitä viime episodissa, mutta me unohdettiin koko juttu. Onneksi meillä on se nytte. Se mahdollisuus. Ehkä. Kunhan tulee vihollisia, niin lähdetään kokeilemaan sitä. Tässä tuolla on mammutin jalan lampi. Täällä on kuollut mammutti. Nyljetään se. Mammutin nahkaa saatiin siitä. Yes. Eikä tarvinnut itse tehdä mitään. Mikäs tää on? Sininen lehti. Harvinainen kasvin juuri saatiin siitä. Eiks täällä muuta oo hei? Onhan tossa jotain kiveä. Onks tää sitä kivipölyä? Eiku savea? Joo. Nice. Onks täällä muuta? Tuolla on joku säkki. Vaahteraa löytyi sieltä. No niin, muuta ei taida olla, niin lähdetään juttelemaan nyt tälle meidän kaifarille. Mikä on nähtävästi tuolla. Ei, mut hei. Eikö täällä on joku tehtävä nytte? Nää on meidän omaa puolulaisia. ...62 metriä tohon tavallaan niinku ekstra tehtävälle. Tähän Wencha-tehtävälle.
Dwarpati, aishai guanta vaihka. Lähetä tähän karhu nyt menemään tosta noin, niin kun se aiheuttaa suurempaa häslinkiä. Nyt kokeillaan tätä meidän linkoa. Oho, hei, me saatiin killattua tää sillä. Nice! Oi oi oi, täällä joku pääs delaamaan jo näköjään. Jes, väkiluku 40 kylässä. Otetaanhan tää musta kivi tästä näin, sit lähdetään sen soturin luokse. Noinikkaasti, sit vaan pistetään juoksuksi. Täällä on nyt joku nuoti. Ui saakeli. Ui saakeli! Nyt tuli kuolema. Karu tänne. Noin. Katsotaan mitä meidän palkkiokätköstä löytyy. Ei vissiin mitään mitä meillä ei ois jo. Ei. Oliko täällä muuta? Tuolla on tuo säästöpussi. Eläimen nahkaa siinäkin vaan. Tää ei vissi oo mikään niinku semmonen kiinnikkävä eläin, vai onko? Ei näytä oleva. Mikään kovin vaarallinen. Onks tää kans jakki? On. Tarvitaanko me muuten jakin nahkaa mihinkään? Siikataan se. No tarvitaan hei. Suolisäkkiin. Totta kai myös sit aletaan ottaa näitä jakkeja pois päiviltä. Aha, se olikin yksi pääosuma, niin se on siinä. Nonni. Ja karhu tuli vissiin ruokatauolle siihen sitten. Missä niitä jakkeja oli lisää? Nää näin juoksee karkuun jo. No niin, meppä siitä nyt meikäläinen ottaa tän. Häädettiin tosi ilkeästi toi vuohi tosta. No niin, nyt tietää ainakin, että niitä jakkeja on täällä päin, niin tullaan niitä sitten keräilemään lisää myöhemmin. Lähdetään nyt moikkaamaan tätä meidän soturia. No niin, missäs pääsi jäbä luuraa? Täällä, veli vaikeuksissa. Pau pau da brestar. Udam shanti. Ninja yaudars. Kusa kui haita? No totta kai me mennään apua auttamaan. Lähetähän tsiikaan mikä siellä on tilanne. Udamit taas hyökkäämässä ja niin poispäin. Harosh. Oi, nyt lähti hiiri lapasesta. Noi. Mentiin apuun. Sujudi. Baltia jäädätä! What the fuck? Lukar. Prastar has nas. Okei. Udam. War wanam. Mag. Mag me fakui hinatja. No mi sushnu. Mag. Mi sushnu hug one.
Okei, tää kaveri ei oo ihan terve. Mag guanmas. Brastar. Una chuba. Dushma. Daguamas. Dushma. Mag shuada. Sim guanmas. No niin, selvä pyy, selvä pyy. No niin, missä se oli se yksi podi? Podi täällä vielä. Ruumiita poltettu. Tuleeko täällä vihollisia jostain jo? Jep. No niin. No niin, mei karhu hoitelikin sen hyvin nätisti. Oho, hupsista, hupsista. Heitetään lihaa sille, niin se jaksaa vielä teurastaa muutama enemmän. No niin, vielä toinen. Otetaan näitä tavarat. Toinikkaasti. 3-3 on nyt ruumiita polteltu. No niin, nyt tulee vissiin lisää porukkaa tällä. Aijaa. Me ei karhua hakkaa, niinkö? Missä täällä on ne viholliset? Tuolla. Tää on nopea tää meidän karhu. Ah, sieltä tulee lisää. Noinikkaasti. Tuleekohan niitä vielä? Tuleehan niitä. Toisesta suunnasta tulee. Musiikki on ainakin sellainen, että kyllä niitä tulee vielä. Tuolta tulee. No niin, mennään vähän lähemmäksi, niin se on liian kaukana tää tyyppi. Vieläkö sieltä tulee? No näähän on sitkeitä kaippareita. Karhu hoiteleekin vissiin tän tyypin. Noin. Se oli helppo. Takaan. Altimi Barta. Winjara, Nartar Lajarsh. Ja jauda dacia. Umbauda. Prasta. No niin, uusi Wenja ekspertti saatu taas. Peli vaikeuksissa suoritettu. Parannetaanhan meidän petoa. Beast. Väkiluku 41 kylässä. Missä ne kaikki ruumiit on täällä näin, niin keräillään näiltä vähän tavaraa. Säkki täynnä näitä esineitä.
Täällä on joku, aha, se olikin tuo, mikä me katsottiin jo aikaisemmin. Jees, otetaan muutama jakki matalaksi ja tota, sitten pitäisi lähteä sinne leirille päin, mutta se taitaa mennä ensi episodin puolelle. Nyt katsotaan, että me löydettäisiin muutama jakki täältä. Ah, tuolla on joku actioni menossa näköjään, mennään sinne auttamaan. Kylmä tulee jo. Kahakka. Tää vihollinen, oh. Oliko se siinä? Oliko se siinä jo, hei kaipparit? Meikälä se alkaa tulla vähän viluu täällä näin, niin ei mitään kiirettä. Ei, ja se vielä siinä ollut. Oi, oi, oi. Niin, missä toinen body hävisi tuolla? Vieläkö niitä tulee, vai oliko tää nyt tässä näin, hei pojat? Ja tytöt. Kun ei ainakaan vielä tullut meille mitään kylttiä tähän näin, että suoritettu tehtävä. No niin, nyt ainakin nää huutelee täällä on siihen malliin, että homma meni niinku pitiikin. No niin. No nähtävästi tää ei nyt tästä muutu miksikään tää homma. Oho. Kuksista keikkaa. Kaudata. Vuorisusi. Säkki täynnä ja silti pitää ottaa lisää. Varpati, sun iival tamsa. No niin, otetaan nyt näitä savia ja kiviä täältä näin. Siellä on valkoinen susi. Itse susi lauma kokonainen tuolla. No niin, kylmä rupee tulemaan. Mitäs me päästään takaisin sinne lämpimään? Täältä näin. No niin, tullahan ne jakit etsimään myöhemmin, niin lähdetään nyt suuntaamaan kohti sitä meidän kämppiä. Eli täältä näin hypätään sinne päin. Mammutin legenda. No niin, eli tänne omaan kylään päin suunnistetaan. No niin. Mäyrän nahkaa tarvii vielä tuohon noin, niin saadaan päivitettyä. Käydään nopeasti juttelemaan vielä tuolla yhdelle hepulle tonne noin, sillekin pitää varmaan rakentaa jonkunnäköinen koti, niin sen jälkeen sitten ollaan siinä vaiheessa, että ruvetaan lopettelemaan tätä episodia, mikä on mennyt jo super extra longiksi. Halhu su winjata. Marsh malsta. Narsbal. Karus takar kuawa. Niin, karusista mä. Midam cha chadam sham. Winja udam guanda chayam. Ha? Rasta. Tähänkö se haluaa kotinsa? Kyllä. Tähän se haluaa kotinsa, selvästikin. Tähän myös tehdään se.
No niin, siinä on taas tota jengi koossa nyt juhlimassa uutta asukkia. Rastaa! Soturitaitoja, kahden käden nuija. Talvipaatteet. 42 kyläläistä, hei. No niin, tässä sitä nyt ollaan sitten. Mitä jäpä tietää? Tätä mamma vulaiwa sumarish. Uudam haguan. Uu mamma vuaja brasta. Uudam sazdarwa malsh nuguar paska. Selvä. Tallaa udamit. Tehtävä lisättiin karttavalikkoon. Jepa. We are going to do that in next episode. Jees, katsellaan sitten samalla vähän näitä taitoja, että mitä me tosta saatiin auki. Jees, ensi episodiin. Kiitos kun katsoitte ja palataan taas. Morjens.